takia hän vähän auki. Miksei sitä voisi istua hyvin tuoreenkin hevosen selässä. Ja sitten suunnanvaihto. No, vähän yrittää mitä lujempaa se menee, sen enempää se ehkä kaatuu noihin kulmiin. Ja yhtään etyllä pidä sitä ravia. Niin on kiva. Jos mä leikkaisin sun jalat poikki, menisikö se kierroksen eteenpäin? Ehkä puoli. Ehkä se ei riitä. Kolme neljäsosa kierros pitäisi ainakin mennä. Elikkä